No niin, morjesta taas juu. Tästä pumppupenkistä aika pikku esittely. Mä sitä nyt hiukan tuossa testaillut silleen vähän kylmiltä ja kokeillut. Pari parannuskohtaa on. Yhden mä jo korjasinkin tuolta. Mutta yksi on vielä tuossa noin siihen hetken päällä. Mut joo. Mistäköhän mä nyt tää aloittaisin? Jos kurkataan nyt ensin vähän lähemmin. Täällä on tää mittalasitaulukko. Systeemit. Täällä on testisuuttimet täällä ylhäällä. Sitten siellä on tippalasit. Sitten on nämä mittalasit tässä alapuolella. Tämä nyt on, kun se on pystyssä. Tämä on silloin tässä asennus, niin kuin se missä asennus katsotaan määrät täältä mittalaseista. Käännetään tonne noin, niin silloin se on tuo, niin kuin, tuo tippalasin kohdalla, että se tiputtaa silloin tänne näin. Näihin mittalaseihin polttoainetta tuolta testisuuttimien kautta noihin mittalaseihin ja sieltä alaspäin. Sitten jos noit tyhjennetään, niin kiepautetaan tää ylös alasin. Täällä toispuolella on sitten isot putket. 260 kuutiosenttiin asti, kun mennään isompi syöttömäärä siinä juttuihin. Ja tuossa asennus, sitten katsotaan polttoainemäärät. Ja taas kun tyhjennetään, niin tonne noin, ne valuu tänne kaukaloon. Täältä menee tämän jalustan kautta, tämä jalusta, täältä näin. Menee täältä tänne. Täällä on tää säiliö täällä alla. Tänne. Täällähän on 7,5 kilowattinen sähkömoottori. Siellä tuolla päässä on se hydraulikapumppu, mikä pyörittää takaraa. Ja täällä on remmivetoinen tämä niin sanottu polttoaineen siirtopumppu. Toi testiaineen pumppu. Täällä on matalapaine ja korkeapaine pumppu. Toi on tyhjennysletku tuossa noin. Tässä on niin monen näköistä, mä en varmaan kaikkea muista osaa tähän heti sanoa tällä. Tällä pohjalla. Tää luukun takana on sitten tämä hydraulikamoottori. Tuolta tulee tuommoista, mitä sitä nyt olisi, 1,5 tuumasta putkea. Onko toi sit imupaluu? Taitaa olla paluu. Täällä on hanaa sit tuo. Tuolle saa niinku lämmitys käytetty sitä. Kahva. Täällä asennus on 0-1500 kierrosta, eli moottorin kierroksen niinku 0-3000. Keskellä vapaa. Ja tuolla 4300, eli moottorikierros 8600 saakka. Joopap. Täällä toispuolella on sitten vielä yksi luukku. Toi mä tosiaan jo korjasin. Täältä ei näy, kun toi se sähkökeskus täällä. Hienoa 70-luvun sähkötekniikkaa. Näet ruuvit. Siinä oli tämmötteet. 5 mm talttapääkantaset. Mä tein siihen 6 mm kierteet noihin.
tuohon runkoon 6x16 pultit, tähän luukkunteen 7,5 mm reijät. Että se nyt on, kun tämä ei ollut kuin... Oliko se 6 ruubilla kiinni? Siinä 12 on näitä. Pitäisi olla. Niin. 1, 2, 3, 4. Viiden ruuvilla oli kiinni. Nyt se on kaikki 12. Joo. Pap. Tämähän sitten tämä. Tämä on tässä mun liinalla kiinni tämä. Tämä on vielä nyt siirto. Siirtokuljetusaikasi tämä. Niin tämähän sitten tästä. Jakaja pumppuu, kun testataan, niin silloin se on tässä niin kuin taaksepäin. Sitten kun rivi pumppui, niin sitten käännetään riippuen siitä kumman kätistä pumppua, niin toi käännetään joko tonne sivulle taikka tuota, nyt ei voi tuossa kääntää, kun noita on tuossa noita noit putket tiellä. Tiellä. Tää on jakajapumppu, putki ja nämä ihan selkeästi. On tuo takani. Kun toisen kätinen niin kääntyy tänne. Täällä nyt on taas sit näitä putkia. Tiellä ei sitä nyt voi tossa kääntää silleen tuo tänne näin. Niin. Mut ymmärsitte varmaankin. Sitten. Yksi toinen parannuksen aihe. Täällä on tää kierroshukumittari. Tämmönen jälkiasenteinen. Täällä on magneetti. Niin mä sitä tuossa kun hiukan kierrautin, pistin ton nopea puolella jossain 3500 moottorikierrosta. Toi magneetti tosta läks. Kuuluu vaan rapsia. Se otti tuot ovesta kimmokkeen ja tonne lattialla toi taustaluukku oli silloin, se oli siellä luukun päällä. No sit toisen kerran se magneetti otti ja lähti tästä näin ja kopsahti tuonne takaseinään noin 8 metrin päähän ja mä löysin sen tuon lattialta. Kolmannen kerran se pienemmin kierroksin jäi tänne peltin kiinni ja nyt ei sitä voi käyttää ennen kuin mä tämän tarvitsee porata tuohon pieni upotus. Pistää pyöreä magneetti toho kylkeen liimalla kiinni sille upotukseen tämä kierroshukumittarianturi. Laittaa tonne vaikka jonnekin tän näin sille sivusta päin. Mut tota mä pistän tän nyt tohon tellinkiin taas tän kameran. Tän penkin kun pistää käyntiin, tää tulee ainetta, tää testiainetta, tässä on kaukaloon, se menee takaisin tuon tankkiin, ja suutin, tää on nyt vielä poistanut tätä, kun mä keksin niitä paikan. Yhtä laippaa, jota sä kävi teettämässä minimekkipumpuille 3 eri sovitusrinkulaa. 100 mm 96,9 ja 67,90 oli. Niin kuin Fortti, Valmetti, Nuffielti, minimekkipumpuille. Tää nyt tarvitsee vielä muotoilla. Tämän malliseksi. Ja tähän laippaan tarvitsee vielä porata lisää reikiä, kun tää nyt on, tässä on 4 pulttia. Tää on niinku semmoselle pumpulle noit reijät
mikä tulee suoraan jakopään kiinni. Mutta sitten taas kun nuppis vanhemmissa, missä koplinkin välissä, niin siinä on vaan 3 pultilla kiinni. Pultti jako eri. Tarvitsee tähän tehdä vielä uudet reitit. Siis toiset reitit. Joo. Ja niin. Yksi juttu tuolta. Täällähän on tämä, täällä päällä, namiskuukkeli, 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 1000. Niin tämä jollain hienoa 70-luvun sähkömekaniikalla ohjaa tuolta täällä testisuuttimien alla, tuolla on tommonen peltikaukalo, jos se tuot näkyy, joten kuten tuot noin, niin se ohjaa sitä. Täältä valitaan kuinka monta iskua, onko se 100, 200, 200 aika yleinen, täältä saa kyllä sen 1000 iskuukin valittua. Din din. Taas tosta nyt, sitten vaikka pieni. Pieni pieni. Polttoaine. Syöttöputki on tuo, kun sieltä tulee aina ainetta, kun tämä pistää käyntiin. Se on oltava tuolla. Päävirta päälle. Tämä on jälkiasenteen takia kummittari. Se päälle ja pumppu käynti. Tai penkki käynti. Jos nyt otetaan vaikka sitten tuohon, mitä nyt ei voi kovin kiertää, kun se magneetti lähtee. Jos nyt otetaan siihen vaikka 250 lukemaksi, eli 500 tai 275 kierrosta. Se olisi noin 5,5 tyhjäkäyntiä. Saattaa se sieltä 300, ettei tuo magneetti vielä lähde tuossa noin. Se on tosiaan muutettava, ja tuo anturi muutettava. Päähän sit pyörii molempiin suuntiin. Näin päin. Ja noin. Olitaan täällä katkaisijat vaikka. 200 iskua. Tämä kierros on vaikka se 600, eli 300 pumppukierros. Siellä on se 200 iskua, tulee täyteen, niin sieltä se sulkupelti räpsähtää takaisin kiinni ja estää sen polttoaineen valumisen noilta mittalaseilla noihin mittaputkiin, mittalaseihin tai noihin tuolla. Niin, testisuuttimeen noin tippakannut, niin se sulkee sen ja se menee ohitteen.
oli 200 ihmistä. Otetaan tämä magneetin pois, koska ei muuta testi sitä. Nyt ei kermukumittari toimi. Niin, otetaan nyt täältä sitten enemmän kierroksia. Tuolla on noin 3100 moottorikin. Kahva irti. Tälle puolelle. No, toi magneetin kiinnitys, se pitää muuttaa, ja tosiaan tämä anturi, ettei se magneetti ole tästä keskipakouemmalla tänne sinkoova, vaan se on tuolla tonne upotettuna. Tänne
kylkeen upottaa. Tuo magneettikiinnitys pitää korjata, parannaa tuosta anturitusteen. Semmoinen aparaatti lyö tosiaan, kun se puntaroittiin tuossa aikaa. Niin, niin. Rapiat 890 kiloa. Tollatteella. Ei ihan kevyt tikkari. Yllätti kyllä. Nyt se tarvitsisi vaan roudata tonne. Se voi olla tuo rako, se on joku 2-2-3 leviä. Tuo perhana penkki, kun se on 1,70 m. Se voi olla hiukan jämpti sinne. Saada pumppukärryn kanssa tumpuloittua. Yrittää ainakin tarvitsee. Jees. Hei.